20. iskemäviikko. Se menee perjantaita eteenpäin ja tämän illan musiikkitarjonnan käynnistää Antti Ahopelto ja Etiketti. Tervetuloa Antti Kiuruveille. Kiitoksia oikein paljon. Milläs mielin tähän tapahtumaan nyt tuutte mukaan esiintymään? No kyllä tosi hyvillä fiiliksillä tullaan. Käytiin viime vuonna täällä tutustumassa jo alueeseen ja fiilistelemässä ihan tavallaan ulkopuolisena tunnelmaa. Ja oli kyllä heti sellainen, että jäi kyllä sellainen fiilis, että jos ei kutsua tuu keikalle tänne, niin tuun kyllä ihan muuten vaan palloilemaan. Mutta onneksi tuli näin, niin oli hyvä syy kotona sanoa, että nyt pitää mennä. Nyt kutsuu Savoa äkkiä tänne päin. Ja nyt tosiaan juhlavuosi tänä vuonna 20 vuotta tapahtumalla ikää tulee täyteen, niin se on hyvä juhlistaa sitten näiden vieraiden ja teidän mukana. Kyllä, juuri näin. Sitten myös Suvi Teräsniska on täällä tänään, Meiju Suvaas ja vielä Tuure Kilpeläinenkin tuolla illan kuhjassa tulee, että varmasti teltan katto kohoaa korkeuksiin. No joo, kyllä, että itse valtava Suvin fani, niin kyllä odotan kyllä tosi innolla iltaa oman keikan lisäksi, että pääsee katsomaan Suvin keikan ja ennen kaikkea kuulemaan sen. Ja sitten Tuure on ikään päässyt näkemään livenä, niin se on ihan hauska kokemus sinällä. Siinä saa illan aikaan sitten monia elämyksiä ja täällä viihdytään puoli ja toisi, että juuri tuossa päivällä viimeisimmät lähtijät sanoikin, että eihän tältä raskin lähteä pois, että kun eilen oli keikka, että onko pakko lähteä? Niinpä, joo, en ihmettele yhtään, että fiilikset on sellaiset. Ja lisää muuten vielä edelliseen, niin tai Suvaksen Meiju, kun on tuossa, niin me oltiin tammikuussa, käytiin matkamessulla, niin Meiju oli siellä iskelman viikkojen kojulla laulamassa, niin oli kyllä niin sähäkkä tapaus, että myöskin kyllä niin kuin hänen keikkaansa otan kyllä innolla, niin että pääsee näkemään. Miten se on muuten kesäteitä kuljettanut, kun aamukampaa olette lyhentänyt, että milloin tänne pääsette? No kyllä, hyvinhän tämä on mennyt kesä, että ollut hyvin keikkoja, hienot ilmat ja hyvin on käynyt keikolla väkeä. Ja mun mielestä tanssikulttuuri voi ja elää ihan hyvin. Eikö näitä tanssikulttuurin hyvinvointia parantaa myöskin tuleva tanssiohjelma? Niin, toivotaan näin, että se on ihan hyvä. Uusi juttu, mikä tuossa tulee Tanssi kanssain ohjelma Alfa TV:lle. Ja siellä me ollaan naapurivaaralla itse asiassa ensi viikon lauantaina ollaan kuvauksissa ja syksyllä kai ne tulee pihalle ja kesällä valssi jälkeen hyvä, että jotain tällaista saadaan TV:ssä. Kerrohan vähän Etiketti-orkesterin kokoonpanosta. Ketä siellä on mukana? Rummuissa on Kattilakosken Vili. Vili on ollut alusta lähtien ja koskettimessa Huumarisalon Kennet. Kentsukin on ollut alusta lähtien mukana. Sitten meillä on haitarissa Evelina Uitto. Kultassa harmonikassa 2013 vuonna oli siellä yleisön suosikki. Ja sitten kitara- ja basso-osastolla meillä on Ilkka Kivimäki. Kaikki ollaan tuosta Etelä-Pohjanmaan alueelta. Siitä on sitten hyvä lähteä matka taittamaan, kun on likimain sama suunta, ettei tarvitse puolen Suomen halki haalia soittajia kyytiin. Joo, kyllä se on helppo sillä 100 kilometrin säteeltä on koko porukka kasassa, niin se on helppo lähteä joka ilman suuntaan. Onko tullut uran varrella sellaisia tiettyjä hittejä sulta, mitkä halutaan kuulla matkan varrella? No ei tietysti oikeastaan itseltä ole tullut sellaisia mitään, mutta ehkä eniten toivottu on tuo Eksyneet enkelit ja ehkä Minä tunnen sinut ja no Kun paljon antaa, sitäkin on jonkun verran toivottu. Ja että nyt tietysti sinällään omia, tai Kun paljon antaa, ei ole mikään oma biisi alun perin, mutta toivotaan kuitenkin. Ja että kyllä niitä nyt tuossa keikoilla tietysti tulee esitettyäkin, että harvemmin vaan niitä kerkeä kukaan tulla toivomaan, kun ne tulee esitetyksi muutenkin. Tuossa on hauska katsoa, kun osa istuu ja kuuntelee ja odottaa konserttia, mutta innokkaammat tanssii heti ensitahdista lähtien, kun salin perältä lähtee ensitahdit soimaan. Että se on kiva tämmöinen kompo, että saman katon alla tapahtuu paljon. Joo, tuo on kyllä tosi kiva meininki tuolla, että siellä on vähän yli puolet on istumapaikkoja ja sitten perällä on tuolla tanssitilaa hyvin. Niin täällä on kaikille jotain kyllä. Paljon nauttimisen aiheita ja musiikkia virtaa tänäänkin kyllä ihan alkuillasta tuonne
huomisen puolelle asti, mutta kun lähdetään nauttimaan tunnelmasta. Kiitos Antti. Kiitoksia.